Kaikkihan on tietysti mahdollista ennen kuin ne Paksu Pertta laulaa, mutta tuolla Liekillä ja Lampulla pelataan kyllä Aleksi Jalli tästä tilanteesta ja näistä Karkkilasta täysin pihalla. Ja nyt palaa myöskin siellä varpaat sen verran, että uutta paikkaa Allu joutuu ottamaan. Lähteekö vielä yrittämään? Rahaa tietysti on pankissa sen verran, että mitä järkeä ei ole lähteä bossia säästämään viimeiselle kierrokselle. Kyllä, Allu lähtee. Kuinka monta palaa sieltä vielä löytyy? Kolmas tohon varpaalle. Toi on aika harmillinen. Mitä? Haloo, äijät koodaa! Ne kävi hakemaan niitä suoramiehet, jotka sinne hyytyi. Siellä oli varastossa vielä. 18-17, Havulle eräjaottelupallo tähän.